Harri Mäkitalo Vehmaalta, maanviljelijä, yrittäjä. Ja meillä on lähinnä kasvinviljelytila täällä Vehmaalla ja on myöskin olen emakkosikalassa mukana. Meitä on 4 osakasta siinä ja se työllistää mua aika paljon. Meillä on viljelyksessä vehnää, ohraa ja syysvehnää. Ja ajatuksena olisi niin, että 2 vuotta on ohraa ja sitten vaihtuu vehnään. Ja on myöskin ollut rapsia. Rypsi on jäänyt pois, kun siinä on sadotasot pienempiä mun mielestäni, mutta rapsi on ihan ok, mutta ei sitä voi niin mahdottoman useasti olla. Siinä pitää välivuosiakin pitää. Meillä on sekä aitosavea, hietasavea ja sitten tommosia turvepohjaisia maita. Ja ne on ainakin tänä vuonna ollut tosi mukavia, kun on alkukesä oli kuivaa. Ja siellä ei ole koskaan itämisongelmia ja ne kestää kuivuutta alkukaudesta paremmin. Ja nyt kun tuli vettä viime viikolla työlukuna 50 milliä, niin ne sai hyvän kasteen ja nyt ne on todella kovassa kasvussa. Hyvältä näyttää nuo pehmeät maat. Mutta aitosavet on vähän huonoja, että ne kerkes kärsimään kuivuudesta. Me emme ole menneet suorakylvöön, vaan perinteisesti kynnetään, koska meillä on tosiaankin niitä pehmeitä maita jonkin verran, niin siellä on se pahna-ongelma, niin kyntö on säilynyt tässä viljelykerrossa mukana. Tosin esimerkiksi kärrieri, jonain vuonna oli pelkkää kärrieri, kaikki vedettiin vaan kärrierin kanssa, mutta sitten mentiin takaisin kyntämiseen. Haasteena on aina se, että keväällä on kuivaa. Tässä Länsi-Suomessa, Lounais-Suomessa on kuivaa ja vesi on rajoittava tekijä, niin se muokkaus on erittäin tärkeää, että se aloitetaan tasausäistyksellä ja sitten kaikki pellot tasataan ja saadaan säilymään se kosteus siellä. Puinnin jälkeen meillä on yleensä ollut tapana, tai pyritään siihen, että vähän kärrierin kanssa pinnalta kevyesti muokattaisiin, että rikkaruohot ja pahna lähtisi märäntymään ja sitten jossain vaiheessa kynnetään tai sitten kultivoidaan. Mutta mulla on paljon pehmeitä maita ja ne kyllä yleensä pitää kyntää. Et kyllä kyntäminen on meillä säilynyt ihan vahvasti mukana. Keväällä sitten on yleensä ensimmäisenä tasausäestys. Varsinkin hietasavet pitää tasata. Keväällähän on täällä Varsinais-Suomessa yleensä kuivuus on se ongelma. Ja sitten sitä kautta itäminen niin tasataan ensiksi ja sitten liete siihen väliin ja sitten normaali äästys 1 kertaan. Tänä vuonna 2 kertaan, kun piti vähän hienommaksi ajaa mururakenne ja sitten kylvetään sen päälle. Kasvit lähti hyvin liikkeelle. Silloin kylvettiin, niin silloin jo oli 25-28 astetta lämmintä ja haasteena oli tosiaankin se kuivuus. Ja koko ajan kylvösyvyyttä lisättiin ja hyvin kaikki lähti liikkeelle, mutta siitä tuli armoton helle ja kasvit oli koetuksella, mutta nyt on satanut ja ihmeesti ne on vaan korjannut sitä, että tästä taitaa tulla ihan normaali vuosi. Tässä on laureatte, mallatohraa tai rehuohraa ja kylvetty huhtikuun puolen välin paikkeilla. Ja tää on mun viimeisiä kylvöjä ja kun tää on niittymaata, niin tää ei ole kärsinyt kuivuudesta tuskin lainkaan. Ja tämä lähti todella hyvin liikkeelle, onnistunut kylvö ja mulla on todella suuret odotukset tästä ohrasta. Toivon, että se keskisato tällä lohkolla voisi olla 7-8 tuhatta kiloa ja tää on saanut kaikki mahdolliset mausteet, mitä kaupasta saa, tautiaineet ja korensääteet. Ja 550 itävää jyvää tonne yläreunaan ja tonne alareunaan olen kylvänyt 500 kappaletta neliölle. Ja se on todellakin, se toimii hienosti se kappaleita neliölle, niin ensiksi mä en oikein uskonut siihen, mutta hienosti toimisi. Mä olen aloittanut viljelijänä 1987. Se oli perikunta ja perikuntana aikana taisi olla jo Väderstadin jyrät, 6-metriset jyrät ja siitä meidän yhteistyö lähti Väderstadin kanssa
Sitten taisi tulla seuraavana vuonna AS ja muutama vuosi tuli Carrieri. Ja nyt sitten tuli tämä Spiritti. Se on ollut todella luotettava peruskone. Meillä on kivisiäkin maita, niin koskaan ei ole mikään, tai osa pelloista on kivisiä, niin ei ole mitään murheita ollut. Piikkien kanssa piikit kestää todella hyvin. Ainoa, jos on mennyt poikki, niin on se, että peruttaa kulmaan, niin silloin voi mennä piikki poikki. Mutta muuten on todella hyvin kestänyt kaikki. Lautaset on Carrierissä kestänyt hyvin ja olen tyytyväinen laitteisiin. Tehtaan ja liikkeen tuki on ollut ihan hyvä. Tietysti silloin kun ostaa Äkeen ja Jyrän ja Carrierin, niin niissä ei paljon tarvita. Ehkä ne oppii itsekin käyttämään, mutta tämä kylvökone, niin siinä on iPad, siinä on paljon opeteltavaa. Ja mäkin hankkisin koneen viime syksynä, niin sain hankkijalta tukea. Sieltä tuli kaveri, joka neuvosi minua, miten tehdään ja käytiin läpi ne säädöt. Ja sitten teidän videot tuolla netissä, niin ne on todella hyviä. Niitä mä olen katsonut, niitä opetusvideoita. Ne on tärkeitä ja se helpottaa ja nopeuttaa sitä viljelijän opiskelua tuohon koneeseen. Että niitä mä olen katsonut ja kyllä aina kun olen soittanut jotakin, ongelmia ei ole paljonkaan ollut. Että jos mä soitan, niin kyllä sieltä puhelimeen vastataan ja neuvotaan kivasti. Että sekin on toiminut ihan hyvin.